Say captain! Say what? Say captain! Say what?
blood. I can show you good again. If you do it on my way, I give orders that you follow. Come with me until tomorrow. I'm your captain and your choice. You can use the little boy. One more time. Oikeastaan ja, kyllä menee vai? Joo. Ja yhdet lonkero. Siellä on yksi kylmä lonkero. Kumpi kalja vai lonkero? No just lonkari on korkkasi. Eli kalja. Jos sulla on kalja siellä. Kalja on täällä. No hätä ja kylmää onkin. Hyvä. Kiitos. Mistä kalja? No Belgia. Oota hetki, mä tahan kohta. Ei haittaa. Näin ja sit lähtää. No, niin. No lähetään menee. Captain Jack, hey yo, Captain Jack, bring me back to the railroad track, bring me back to the railroad track. Run into the railroad track, run along with Captain Jack.